teidän korkeutenne hovitäyttäjä Pettersson. Tervehdityt olkaa, majesteetti. Olen saanut suoritetuksi antamanne tehtävän. Loistava, Pettersson. Olenkin odottanut teitä. No, onko rakas jalopeurani vihdoin valmis? Olen saanut rakkaan jalopeuranne täytettyä. Minun täytyy kyllä itsekin sanoa, että tämä oli aika pala purtavaksi, mutta sanoisin, että tämä on mestariteokseni. Olen viettänyt nähkääs lukuisia unettomia öitä ajatellen, että saan ilmi elävänä nähdä rakkaan jalopeurani kasvotusten jälleen. Ennen kuin poistamme liinan, haluan huomauttaa, että kyseessä on todellakin täytetty eläin, vaikka se saattaakin näyttää hyvin elävältä. No ja minä päätän itse, mitä mieltä minä olen. No niin, poistakaa liinat. Tadaa! Kas tässä, majesteetti, mestariteokseni. Mikä helvetti tuo on? Onko tuo jalopeurani? Minulla ei oikein ollut referenssejä, kun kaikki kirjaston kuvakirjatkin, niissä kuvaukset jalopeurasta olivat aika vaihtelevaa. Hiljaa, Pettersson. Jos teillä vain sattuisi olemaan yksi elävä, mitä voisin käyttää mallina. Oi jumalauta, Pettersson. Kai te tiedätte, että tuo oli Pohjoiskalotin ainoa jalopeura. Ai jaa. No. Ei ole mitään elävää mallia, jota käyttää. Tuo oli ainoa. Ja nyt te olette... Mehän voisimme toki ottaa hieman sahanpurua pois ja hieman korostaa noita silmiä. Poistukaa silmistäni, Pettersson. En halua nähdä teitä enää. Olisi saanut ottaa tuo rumiluksen mukaan. No jaa, ei kukaan muukaan valtakunnassa ole nähnyt elävää jalopeuraa, että ei kukaan tajua epäillä.